palautumisrutiineihin kuuluu joka pelin jälkeen oikeastaan ne samat asiat, että vähän polee ekaa pyörää ja sitten tunnustelen kroppaa siinä, että mitä pitää tehdä. Ja yleensä otan aina vielä sauna ja sitten kylmä altaa sinne. Ja sitten vaan mahdollisimman nopeasti syömään ja sänkyy lepäämään. Minun palautumisrutiineihin kuuluu oikeastaan käydä kävelemässä pelin jälkeen ja just sauna on aika hyvä siihen ja aika nopeasti niinku ravintoa naamaan, niin se on aika lailla meikäläis. No mulla on niinku varsinkin unen kanssa aika semmoset omat rutiinit ja rytmit, että mä oon silleen, että aika samoihin aikoihin joka päivä nukkumaan ja herätys aamulla, että siitä kun pääsee siihen kiinni, niin se on aika semmoinen oma tapa toimia. Kyllä tuo uni on aika tärkeää, hyvänä esimerkkinä, jos vaikka on pelistä tullaan myöhään illalla ja siinä ei kumminkaan pelin jälkeen heti saa unta kumminkaan ja seuraavana päivänä on sitten jopa peli tai harjoitukset, niin siinä pitää tehdä sitten vähän kovempaa työtä, että saa kropaa hereille ja varsinkin pää hereille siihen suoritukseen. Vähän ne uni kyllä, jos ei nuku tarpeeksi, niin ei se reenaamistakaan oikein mitään sitten mennä tulla, että väsymys pukkaa ja ei välttämättä ole ihan 100% pelissä. Semmoisen vinkin antaisin varmaan, että löytää just ehkä ne omat jutut ja ihan perus se ruoka ja nukkuminen sun muut, niin ne kun on kunnossa, niin palautuu varmasti. No ei ole ehkä mitään semmoista mullistavaa vinkkiä antaa, mutta ehkä se, että uskaltaa niin kuin levätä silloin, kun on se aika. Ja sitten varsinkin löytää just ne omat niin kuin tavat ja rutiinit siihen, että kaikki ei sovi niin kuin kaikille. Että siinä on ehkä yksi semmoinen.